Tervehdys! Tervetuloa taas tänne Uuden maailman tropiikki. Tänään katsotaan kasvilajia, joka voi olla monilla tuttu juustoista, jäätelöistä tai vaikka kahvileivistä. Toki ihan pieni aasinsillan kautta, mutta kuitenkin. Vai mitä sanotte, näyttääkö tämä laji teistä tutulta? Tämä on Pixaceae-kasviheimoa eli annattokasveihin kuuluva Pixa orellana, eli suomeksi väriannatto. Joko tuntuu yhtään tutummalta? Luonnossa tämän pensaan 10 hedelmät hehkuu tummanpunaisina ja sitä kautta se on totta kai pikkasen helpompi tunnistaa. Ja englanniksi tämän lajin nimi onkin huulipunapuu eli the lipstick tree. Nämä kaikki nimet viittaa voimakkaan oranssi-punaiseen väriaineeseen, mitä saadaan tämän lajin hedelmistä ja etenkin siemenen kuoresta. Ja tämän väriaineen nimi on annatto. Ja se on yksi maailman käytetyimpiä ja sitä kautta kaupallisesti arvokkaimpia luonnonmukaisia väriaineita. Ja se on saanut jopa oman E-koodinsa E160B. Ja tämän väriaineen käyttöarvoa lisää se, että sitä voidaan käyttää niin rasvaliukoisessa kuin vesiliukoisessa muodossa. Ja jos tämä asia yhtään kiinnostaa, niin kannattaa elintarvikkeista etsiä E-koodia 160B. Tämän trooppisen pensaan väriaineen käytöllä on tosi pitkä historia. Että jo maija-intiaanitkin käytetään voimakkaan punaista väriainetta kasvoinsa sotamaalauksissa ja kankaiden värjäyksessä. Ja tämän väriannaton punaisen värin sanotaan aika useasti tulevan karotenoideista, mutta se ei valitettavasti pidä ollenkaan paikkaansa. Et karotenoidithan on tetraterpeenejä, eli terpeenejä, joissa on 40 hiiliatomia. Jos me katsotaan tämän väriannaton punaisesta väristä vastaavia kahta pääyhdistettä, eli biksiiniä ja norbiksiiniä, rakenteet tässä, me nähdään, että biksiinissä on 25 hiiliatomia ja norbiksiinissä 24 hiiliatomia. Ei siis 40, eli ne ei mitenkään voi olla karotenoideja. Nämä molemmat yhdisteet onkin apokarotenoideja, eli karotenoidien hajoamistuotteita. Eli väriannatos, biksiini ja norbiksiini syntyy 40 hiilen lykopeenista, niin kuin tästä kaaviosta nähdään. Ja tämä on vähän vastaava reaktio, millä ihminen saa A-vitamiinia beta-karoteenista. Ja A-vitamiini oli tosi tärkeä muun muassa näkökyvyn ylläpitämiseksi. Eli ihmisen elimistössä beta-karoteeni hajoaa A-vitamiiniksi. Eli siinä, missä väriannatto tekee lykopeenista värillisiä yhdisteitä, mitä on kiva katsoa, niin ihminen hajottaa beta-karoteeni A-vitamiiniksi, jotta ylipäänsä on mahdollista katsoa. Tämän lajin kemiamittareista niin silmiin pistää väriaineitakin enemmän tanniinit ja hapettuvat yhdisteet. Ja tämän lajin tanniinit, niin ne on pelargoneistakin tuttuja, niin sanottuja kurjenpolvimaisia tanniineita. Ja niiden pitoisuudet täällä lehdissä on todella hurjat. Se on aika jännä ajatella, että miten ihmissilmä ei näe tästä kemiallisesta monimuotoisuudesta kuin ehkä promillen verran. Ja loput yli 10 000 yhdistettä niin lymyilee piilos ihmissilmältä. Mutta sitten kuitenkin, kun mennään kemiallisiin evoluutiopisteisiin, missä me päädytään tasolla 3/5 tällä lajille, niin tämän lajin tulee kiittää nimenomaan näitä värittömiä, ihmissilmään näkymättömiä yhdisteitä, etenkin näitä kurjenpolvimaisia tanniineita. Eli ei olisi taas välttämättä tätäkään kaikkea uskonut ihan vaan itse katsomalla. Eli taas kannatti kurkat pikkasen tarkemmin kasvia ja luonnollista kemiaa. Moikka! Nähdään!